No niin, moi kaikki, se olisi Skouttinho ja tänään kuvaillaan minipelisarjaa osa 1. Ja kuten huomaatte, mulla on paljon parempi äänenlaatu, koska mä sain Turtle Beatsit ja tästä lähtien mun melkein joka ikinen video tulee olemaan kommentareja. Mutta me nähdään siis kun tää pelissä. Se on aika erikoinen mappi tällä kertaa. Nyt sä voit kuolet. Ei! Nyt tuolla pojalla oli kuule ihan tuuria, mutta ei paljon. Oi ei, tää on liian tyhmä maa. Tyhmä maa tämäkin on. No tässä on Snowballerkin on just kiva. Tää poika kuolee. Where is my snowball? Snowballit. Jaa, se niitä no snowballeja tulee tälle. Joo, voitiks mä? Joo, elikkä tois tällainen video tällä kertaa ja meikä ois Skouttinho ja me nähdään ensi videossa, oli sieltä moro.